Vuorossa Sätky Ukko, paikkana Kukkatalo Maritta. Julkisvieras on tänään Kalle Lamberi. Kyllä sä tiesit täällä näitä. Niin, yllättyneenä. Kalle tehdään vähän vanhempi, eli siellä odottaa maskeeraa ja laittaa sulle silikoonia. Selvä. Niin. No kyllä sä näet sitten. No. Se on pari tuntia se prosessi, niin mä menen kahville, meissä maskiin. Nähdään kohta. Moi. Jaha. Tää kostetaan Jaskalle vielä. Toisaalta jos olisi tehnyt Jaskalle, niin sitä olisi pitänyt nuoret. Kyllä. No niin. Tästä tuli hyvä. Päätettekö mitä ryppyä? Ei. Okei. Okay. Silotettiin enemmänkin. Mä tilasin, että Jaskan näköinen. Tämä on loistava. Hmm. Loistava. Millä äänellä se puhuu? Sitä mä oon miettinyt, että onko se niinku tämmönen. Toi on hyvä. Vai vielä. Miten se liikkuu? No sit varmaan, että kuin... No sit mennään. Mä laitan nappi sun korvaan ja teet just niin kuin mä sanon. Ja. Tää on Sätky Ukko. No niin. Niin kuin englanniksi sanotaan, sun pylly on mun. Joo. Your ass is mine. Yes. Hei, nyt tulee. Tuleeko? Päivää. Päivää. Niin mitä te etsitte? Niin mitä te etsitte? Tätä näitä vaaleen punaista ja puuta. Mitäs jos ottaisitte vaan ne kaikki? Mitä jos ottaisitte ne kaikki? Tässä joma kumman näistä kaikkea. Mennään tonne kassalle. Mennään kassalle. Millä mausteella tää tulee? Milläs mausteella tää tulee? Tää tulee sellainen, että jos tähän saa sen semmosen suojakelmun. Käy hakea suola ja pippuri sieltä takaa. Tähän kuuluu suola ja pippuri. Ei jumalan pieksut, jos se kuolee heti tohon. Ei, ne maistuu paremmalta. Ei, kun ne maistuu paremmalta. Kun se tekeytyy vähän. Tekeytyy vähän. Sit hae sen liekitin siitä. Sanoit, että vähän lämmitetään joo, vielä. Vähän lämmitetään sitä vielä sitten. Ei mua ikinä näin kuulu. Näin, kai tiedät sitten. No niin, ne alkaakin olla valmiit sitten. No niin. Tuota sieltä sitä strösseliä vähän. Ne alkaa olla valmiit vielä, niin... Noin. Messi ihan kukkien lähelle. Ja. Ja heitä ne kaikki ilmaan. Noin. Jaha, tääkin vielä. No, nyt se alkaa olla valmis. Nyt se alkaa olla valmis. Ei. No niin, sittenhän se muovi siihen vaan päälle. Joo. Noin. Päivä. Päivä. Päivä, onko teillä gardenioita? Joo, sit läppäile sitä kassakonetta. Nyt se pyytää syötä sana, eli miten se kirjoitetaan? Nyt se pyytää syötä sana, niin miten sä kirjoitat? G-A-R-D-A. K. K-A. Ei kun G. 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 Ja sitten? A. A niin kuin aamukalja. A niin kuin aamukalja. Siis sehän on se, kuten tää kekkilä garden ja. Siis te haluatte tämmöset liivit? Haluatteko tämmösen liivin? Ei. Nosta molemmat kädet ylös. Voisiko kysyä joltain? Voisiko joku muu auttaa tässä? Enkö minä kelpaa? Eikö mä kelpaa? Ei kun mä vaan, että jos ei löydy, niin jos... Minä ne löydän, mä olen paras suunnistaja. Minä löydän, mä olen paras suunnistaja täällä. Päijät-Hämeen okay. Piirimestari. Päijät-Hämeen piirimestari. Hyvä. Mitä murentaa jossain tässä pussissa? Onko ne minkä kokoisia? Tuostahan mä katson tuosta koneelta. Pää naama ihan siihen ruutuun kiinni. Mä ihan katon kiinni täältä koneelta. Näin. Jotain rakeita ne on. Laitetaan kuulan alle sinne. Täällä näyttäis olevan. Täällä näyttäis olevan. Oota, nyt se livahti tonne vasemmalle. Odotas, nyt se livahti jonnekin tänne. Tule. Tule nyt, tule. Tule. Siis kysy, mitäs te etittekään? Niitä rakeita semmosia, mitkä tulee sinne mullan alle, ruukun pohjalle. Ota sinne, siinä on nyt lakui siinä lannotepurkissa. Joo. Meillä on tässä näitä lannoterakeita, kävisikö näin? Tässä on näitä lannote. Ota sieltä yksi ja syössä. Nää on nimittäin,
aivan... Nää on lampaan kakkaa. Nää on lampaan kakkaa. Ei maistu yhtään lampaa. Ei maistu yhtään lampaa. Älä. Ota toinen vielä siitä. Mä otan sit toisen. No, harvoin saa näin hyvää kakkia. Harvoin saa näin. Päivää. Hei. Voinko auttaa? Kyllä. Joo. Kiitos. No niin, vie se sinne tiskille. Joo. Sitten ota se vesipyssy. Joo. Ja no ja ammu sitä puskaa sille. No, sit me vähän kauemmas. Me vähän kauemmas. Ja ammu ohi sitä naista. Ammu sitä naista ihan pokkana ohi. Anteeksi. Anteeksi. Mulla vähän karkailee toi vähän kaari. Vähän karkailee kaari. Noi. Tää on valmis. Se on valmis. Ei, kun laitat semmosen, pakkaat sen kunnolla nyt. Ota se kukkapuska sinne. Joo. Laita sinne tiski alle, mutta silleen, että se on turvassa. No ja sitten ota sellofaania sieltä. Ja sitten mene siihen niin kuin sen kukkapuskan yläpuolelle sen sellofaanin kanssa. Pakkaa sitä hyvin väkivaltaisesti. Hyvin väkivaltaisesti. Oikein ärjy. Ärise, ärise. Mene! Sano, mene sinne senkin kukka. Mene sinne senkin. Mene! Senkin kukka! Mene sinne! Mene! Ja sitten no se ylös, että no, en mä saa sitä pakettia, se on niin villi. En saa pakettia, on niin. Pitäisikö meidän pitää apua tuolta noilta muilta sitten vaikka? Hei, joku tulee. Nyt mennään, hei. Päivää. Päivää. Maritta paikalla. Ei oo nytte. Ei oo nytte. Oliks täällä jotain? No, Kukki ja Ruusua oli jo, Tilkka Vainio. Näitä Ruusua piti olla. Mikä se nimi oli? Mikä oli nimi? Ilkka Vainio. Onko se täällä ollut kauan? Kuka se on? Kuka on Ilkka Vainio? Joo, joo. Sitä sulata. Vainio. Huuda Vainio. Herra Vainio! Terve, kaikki hyvin. Täällä olikin kaikki varattu jo. No niin, sitten tänne maksu vaan. No niin, sitten ei muuta kuin maksua tänne. Joo, se on hoidettu jo. Aha. Kuka ne on hoitanut? Kuka ne on hoitanut? Ne on hoitanut, katso siis tuo Maritta. Kuka on Maritta? Kuka on Maritta? Joo. Kenen kanssa tässä on puhuttu? Tervetti, nyt on vähän kiire. Miten kiire? Miten kiire on? Se kiire pitää lähteä tuonne konsertoimaan ja sitten todetaan vähän... Mihin konserttiin te menette? Mihin konserttiin te menette? Se Juha Vainio, isäni konsertti. Tunnet sä Juha Vainion? Tunnet sä Juha Vainion? Joo, kyllä mä tunnen. Se on loistava. Hän on loistava. Hän on loistava, hän on mennyt isäni jo. Sä oot hortonomi poikki. Kyllä. Joo, kyllä. Hyvä. Jatkat samaa mallia. Joo. Mä rakastan kukki. Hyvin. Mä rakastan kukki. Pertti. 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 Entinen ekspertti. Entinen ekspertti. Ekspertti. No mä nomaan. Sanoit, sä haluat näyttää sille yhden. Mä haluan näyttää sulle yhden jutun äkkiä. Joo. Joo. Tämä. Terve. Piilokamera. Morjesta. Mä oon Lanteri Kalle. No terve. Mulla on vähän vanhennettu vaan. Joo, helvetin hyvä. Mitäs tää näin sattuu? En mä tiedä, tää oli sattuma. Tää oli aivan loistavaa. Tää oli sattuma. Anteeksi, hei. Mitä mä nyt oon tässä mieltä? Terve. Mä just menisin, että nyt haetaan apua. Nyt menee. Nyt sä saat oikeesti apua tuolta kyllä. Bossi on rautaa. Eikä mitään hautaa. Nimittäin kohta nostaa ylös nousemus, tältä kaverilta potkitaan lautaa.